Mä jotenkin jaksan noissa naamiesasuissa kulkemista ympäri tääjiä. Did you hear Basilio Capello is in jail? A dead body was found in his shoulder. No. I didn't say fully. Eiku tää on eri keissi. Mä tätä liittyy siihen äskeiseen, mutta... Mä en tiedä edes missään kassakaapissa se Fabio ollut, mutta olikin eri tapaus. Se on nyt kaksi. Näköjään. Nyt pitää pistää paljon poliisirytkyt päälle sitä siihen, jos sitä menee jututtamaan. Jos on noita pukutyyppejä. No kun niitä pidätettiin. Kyllä, mutta että siinä niitä oli. Täällä on lisää. Miksi sä kysyt niitä? En mä tiedä. Siinä oli täplä, niin mä painoin. Mä huomasin. Tää näyttää olevan prison. Poliisiasemalla ryypätään. Niin. Se on varmaan siellä päädyssä. Ei ollutkaan, se oli poliisi. Miksi poliisi pystyi putkaan? Se ehkä vartioi jotain. Tästä ehkä voisi kysyä poliisit, jos ei sitä löydä. Siellä on joku. Sinne ei päässyt. Ei. Entäs se viimeinen? No siellä on se voogeli. Werner, are you all right? Oh, yes. Ai niin tänne laittoi Fine. putkaan, In fact, niin. it's something of a family reunion. My brother spent quite some time in this place himself. You should not be here. I told the police everything I knew, but they refused to let you go. They require proof to free you. Ha! What do you Sokerit expect? on. The mighty On täällä Sherlock sokereita. Holmes swans in, tells the Ai officers se on what he thinks, aspartamissa and the siltä. world obeys? Of course not. Anyway, I struck a deal with the constable, and I've got a free hand in the investigation. I find proof to solve the case for him. He obtains files about my mother's death for me. Well done. If one has the power or will and can act, then one must. I wonder, suppose you couldn't get the proof to your truth. Would you tell a lie to the guard that enabled my freedom, knowing my innocence? Would that not be just? No, valhellaanko? En mä tiedä. En mä kyllä ehkä valehtelisi. Ehkä ei sitten. There are lines I will not cross, Werner. I will do my best to secure your release, but with proof, not deception. Really? How many white lies have you told on this island? Why not for me? Why not another? That is absurd. I can resolve this without compromises. Do not give up hope. The air here is rather refreshing. I'd even recommend that some of my friends visit the place. Onko sillä penkkiä, millä istuu? Keneltä mä voisin kysyä tätä cufflinksejä? Ellei ne oo sit niitä... En mä... No kun selkeästi pitää joltain kysyä. No joo. Vai pitääkö mun pistää taas se... Tämä puku päällä. Mä oon yksi heistä. Mä olis vielä maskikin päässä. Niin sä nyt... Homo mask for normal people. Toi jotenkin aina huvittaa. Niin toi on kyselytehtävä, joo. Siinä niitä on. Do you know anything about this? I can't help you with that, sir. Varmaan hankala juoda tommosen Voi olla. Swedish physician.
Kaikki eri kansallisuuksia. Oh. Do you know anything about this? I can't help you with that, sir. Ehkä sitä ei kysyä tuolla sitten. Sama tänne. No. Tässä on tää walesiläisten Katsotaan, se Could you help me? Excuse me? What? I'm not sure I know. Ei sitten. Käydäänkö me siellä arkistossa katsomassa tämä? Vai tehdäänkö me sitten se vasta lopuksi? Me en nyt miten halua. Tässä poliisiasemalla ollaan, niin poliisiasemat osiot voi hoitaa samalla. I'm doing my part. You should do yours too, Holmes. Eikö toi Osvaldi? Oo. Niin se voi olla, että se tulee sitten vasta sen jälkeen, kun, I'm doing my joo, part. sit kun on You saanut should do sen. yours too, Holmes. Mistä mä löydän Kurt Mankhiosin? Nyt mä en... No siellä sellissähän oli joku, mikä piti tavata. Me tavattiin se. Ei kun siellä... Siellä oli se toinen tehtävä. Missä? Onko se, jotka ei tehty jo se... Ei. Onko se nyt sit... Mene seuraavaan. Otapa se... Jossain oli, että haluaa tavata jossain huoneessa. Ja oliko se nyt sit toi kuitenkin? Se oli tää. No mikä se matkalaukku juttu? Se on joku kysymys. Ehkä pitää mennä sinne... Ups. Ehkä mun pitää mennä tonne takaisin. Tonne mansioniin kyselemään asioita siltä Manchiosilta. No mä ymmärsin kanssa, että mä pysyn perässä, kun sä menet vauhdita. Ota paapaa, tee mitä teet. Tää mua ihmetyttää, kun täällä on edelleen tää niinku huutomerkki. Se on myös vain vanhoihin keisseihin liittyviä niitä juttuja, että se ei... Kun tääkin on, että niinku kaikki evidenssit on. Yritäpä ne tehtävät siinä ylhäällä nyt. Ei. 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 Mä tossa oli äsken joku toinen. Tämä, Vocal Alter Room. Se on tehty. Tää oli se, mistä tämä koko homma lähti. No kun mä mietin sieltä, että oliko se nyt... Jännä, että näkyy tuolla noin... Ei-aktiiviset jutut vielä. Miksi sä juoksut edestakaisin? Koska tämä poliisilaitos on hämmentävä. Mä en löydä täältä ulos. Turkkilaiset on rauhoittunut. Mä nyt ärsyttää, että miksi Käy tuolla on toi. katsomassa sitä, niin ei tarvitse ärsyntyä siitä. Ei se ole se Cordona. Onko se Cordona? On. Cordona Chrome. Se on se lehtimyyjä se jossain erikseen. Näytäpä se karttaa vielä. Tästä karttaa suoraan siitä. No nyt se ei ole läppä tuossa päässä, mutta... Ehkä se on sitten...
Yötä päivää auki. Mites se lehtihylly siitä? Ei se ole normaali näkynyt tuossa äsken. Killed with one Ah. perfect shot to each Oh. eye. Kuunnellaan. Tästä tulee toinen tämmönen tehtävä. Meillä on jo yksi tämmönen tehtävä, mutta... Precise hits. Nyt meni kyllä ihan... No, mutta kun ei tiedä mitä, ei saatte mennä pois siitä. Kun pyörähtää vaan, niin se tulee uudestaan. Killed with one perfect. Ei. Ei. Ois ollut mun mielestä. Ja kun sä otit siihen. Niin otin. No. Killed with one perfect shot to. Precise hits kyllä. Sen messäkin. Ei. Toikaan ei ollut ilmeisesti. Ei. Toi on. Ei. After. Ei ollut. Precise hits in old room. Killed with one perfect. Missä? Ei. Ei. Mitä? Ehkä se on se stay home. Mä sä otit sen kerran jo se stay home. Killed with one perfect. Ei. Ei. Kyllä. Ei ollut. Ei. Ei. Oh. No onko se sitten se blinded? Mä en tiedä. Mitä... Killed with one perfect shot to. Miksi oli taas stay home? No kun en muistanut. Oli se blinded. Eli blinded. Killed with one Ei. Kyllä. Ei. Ei ollut. Oli. Oli. Ei. Oli. Ei. Ei kun ei. Oli. No niin. Ainakin me tiedetään sitten seuraavaksi. Oliko toi nyt se lähti huutomerkki pois nyt? Oikein sanoa. Sitten se lähtee. Ainakin sitten on seuraava tehtävä, kun jos tulee umpikuja, niin voi jatkaa tekemään toista. Niin. Mihin sä oot matkalla? No sinne murhapaikalle, jos siellä olisi se maanestio. Pääset suoraan siihen toisen nappaan karttaan, että tuo nyt tätä kautta. En muista kumpi nappu siinä oli, mutta No se mitä sä et painaa. just niin. No, mutta se mitä et painaa, niin se toinen niistä. Mä muistan, että se on jompikumpi, mutta sit mä en koskaan muista, että kumpi tää on. Kumpi jompi? Niin. Ja se oli tämä se kartano. Tossa on se. Mutta eikö täällä ollut kaikki tutkittu jo? No niin se tossa kyllä väittää, mutta mun pitäisi päästä se mansion juttu sillä. Mut mä en tiedä missä se mansio on. No, ota kysely, tai se mansiotehtävä siitä. Are you able to help me? Nothing I can tell you, sir, but others might know more. No, they might not. Kun ei tänne ei Ei enää ne pääse. Onko se pihamaalla ketään muita? Ei. Ei. Sitten mä en tiedä, onko se pidätettynä, mut... Ärsyttää noi. Tiedetään, että ollaan noin.
Vaikka sä olisit siellä pidätettynä. Taas on juostu koko yö. Yöjuoksu. Tähän oli joku tyyppi. Oli, mutta ne ei välttämättä liity tähän keissiin. This area is restricted. Aha. On kiva duuni seistä tuolla vaan. Odottamassa, että joku Sherlock Holmes tulee. Täällä on joku. On. Kävi kokeilessa aikaisemmin. Siellä on tuonne pukukin päällä, mutta... Niin. Onko sun pistää poliisivaatteet päälle? Mä luulen, että ei tarvitse, mutta lakki kanssa. Saattaa olla siitä tarkka. May I ask for your assistance? Oh, I don't know about that. Ask one of the others. Mitä sä kysyt tuolta, tai no... Ei se ole voinut sieltä kysyä, kun se oli vaan silleen, että vai vai. You've got a lot to do, Sherlock. Sinne pääs, mutta täällä ei ole ketään. Katsopa, onko siinä... Ei mitään pallukta siinä päässä. Luulen, että se nyt on kiinni noista. Tääkö on lunttaa? No kun melkein tekis kyllä miehen. No luntataan, ei päätte arpoa. Ärsyttää, kun aina pitää luntaa. No aika vähän luntattu. Mikä sitä tehtävä on? En minä muista. Sacrificial lamb. Mikä se on? Cufflinks. Eikö me olla noin luettu? Joo. Tuommoista en nähty tommosia. Ei. It got with 2 letters. Ei me yritetty edes yhdistää. Luulen, että me ei olla löydetty noita. Kun siis toihan tapahtui, ja sen jälkeen me mentiin pois. Niin sen jälkeen Ei me olla missään sellissä oltu juttelemassa kenenkään kanssa. Ei siis mehän... Mä juteltiin vaan oven läpi ton tyypin kanssa, mutta toihan ei oo Mut se. viime kerralla. Sitä minä en muista. Kenen kanssa me siellä juteltiin. Kun viime kerrallahan mehän lopetettiin heti sen... Niin kato, täällä on nää. Täällä on noin. No niin, se oli väärä huone.
5. Taisi olla. Sillä pääsee 5. Back on track to solve the case. Kiitos. Niin minunkin mielestäni. Missä täällä oli evidence room? I can't go back to prison. Back. Oliko siinä kaikki? Nyt sinne Mind-palaseen. Joo. Pitää käydä tätä kautta. Mm. Pinsetti ja majordomo. Se käytiin jo. Tämä tein jo. Aha. Kyllä jos joku vie varmaan yhdistyy toisiinsa. Sen verran monta tossa noin. Tai sitten ei. Tehdään nyt tämmönen brute force tyyli. Tai sitten ei. Tää vaikuttaa siltä, että täällä on niinku tehty mukavia asioita. Kyllä. Poliisi on ystävä ja mitäs kaikkea. Riippuu ihan kuka on. Mut mä haluan sinne evidenssiin. No mikä se toisella puolella se ovi olisi ollut? Inspectors. Tuolla on evidence room. Heippa. Good day. Your ticket, please, if you want me to help you. I'd like to check the evidence from this case. And who are you? Oswald sent me. I'm a consulting detective. His partner, then? Let me see. Ah, a ritual murder. What a bunch of degenerates. Wait a second. I'll bring it to the table. Tuolla on kans kyllä. Tässä ei ole tässä vaan niinku kaikki. Syringe. An emergency kit for boredom. Siinä oli siinä logossa oli keltainen kanssa. Ah. Joo, ei Kaapa se logo siitä uudestaan. Ylempää. Tämä. Ei se ollutkaan, sit se vaan poistui se keltaisuus siitä. Werner's personal sketchbook. Kaikki itemit pitää käydä. On. It's a miracle this ruby hasn't tempted anyone. A heavily perfumed handkerchief with the initials KM in the corner.
Taskuun. All the keys of the mansion on one golden ring. No, tästä kohtaa ei luulisi laittamaan. Kyllä se laittaa noita jotain taskuun tuolta ekasta. Niin, mutta tässä kun on evidenssejä. And nail clippings. Ei se musta laittanut siitä mitään. A key to the altar room. Kirja varmaan. That's not for bedtime reading. No, depends. This ex libris belongs to Mancio's library. Personoituja kirjoja. Harvoin ex-librikset on niinku tuolla kannessa, tai ainakaan Suomessa. Ne on siellä sisäsivulla, ensimmäisellä sisäsivulla. Mä haluaisin ex-libriksen. Joo. The book describes a ritual similar to the one performed in the altar room. Thank you, officer. En ollut siinä kaikki. Oli, mutta mä yritin mennä tänne. Ihan power of love. Tuossa kirja. Mitäs tää Angry Letter ja Assaulted? Siitä kokeilu jo. Oot. Ja sen tää näyttää, että mitkä on yhdistetty jo. Mhm. Tai mitä yritetty siis. Yritetään nyt sitten tää. Ei ollut mitään uusia noissa tullut. Kiitos palveluksestasi. Käydään interrogation. Siellä istuu se yksi tyyppi varmaan. Niin istui ja sitten siellä oli se naikkonen. Kummalla mennään ensin? Mene sinne minne meet. Eikö se tossa toisella? Eiku. Menen sitä naisella. Terppa! I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable Oswald. You are Matista, Fabio's friend. This body, yes, it's Matista. But it's a mere shell that will die someday. Just like Fabio. Condolence. Please accept my condolences for your friend. Condolences. Thank you. I'm just here to ask questions and find Fabio's murderer. It will not bring Fabio back. Tuolla on joku... Observe. Oli. Sormut puuttuu. Bitten nails. Aika kova bitten, jos ne on verisiä. Niin mekka on niin likan tai tommonen, mutta ehkä se kuuluu. Aika kova halkio tossa. Oh. Toisessa käsivarressa. Kaulassa on kanssa. Joo. Sillä yhdellä oli, sillä Fabiolla oli tommonen kanssa. Mut se oli tatuoitu peittoon. Miksi täällä on nää killittävät tommoset? Onko tää pelissä mieltä, että me ollaan liian huonoja löytää noita? Ne on ollut koko ajan.
Mä sanoisin, että tää. Koska se puhuu silleen, niin, että joo, tämä minun ruumiini on Matista, mutta minä en ole. No niin. No ja se kyllä se viittaisi tuohon. You have both old and new scars. Some from the time when you were a slave with Fabio. Other scars have a different origin. The guests pay good money to torment you? I am skilled in giving pleasure, but I don't participate in such practices. I thought your body was... For sale? It's true. Many unwanted things were done to my body. And the pain helped me to discover... Occult deities? Yes, the tattoo speaks loudly of it. Yes. Your gods abandoned me, and the ones I favor now are more protective of me. How did you escape? Something happened. One night the master fell down the stairs. I made him fall, and he died. We ran away that day. We managed to get on a ship and traveled here, to Gordona. Fabio and I started a new life here. It was very hard at first, but it became better with time. Until today. The bruises on your neck are not self-inflicted. Someone else made them. Some guests can't contain themselves. They even bite, sometimes. This book, The Power of Love, Blood and Mandrake, what do you hope to achieve? To learn more about the invisible strengths that govern us. Occultism is real. The master who fell that night when Fabio and I escaped, I made him fall. I cast a spell on him and it worked. Or was it a coincidence? The universe is rarely so lazy. If you say so. This is the letter the police found in Mr. Vogel's pocket. Fabio wrote it. Do you know anything about it? I don't. Although I can feel Fabio's energy. It's there, but it refuses to let me analyze it. Do you practice occult rituals? For protection? For fortune? To wash away the ugliness of the world? Sometimes to survive. I have the gift, and I'm learning to use it better. Did you use your gift on Fabio? I only used white magic. Love charms lately. Fabio became so distant. I just wanted him to be with me, but I suppose I'm not as skilled as I thought. Mutta siellä on uusia vaikka kuinka paljon. Oh. Activity at the party. Ei kun se äsken ja tämä. Luulen, että se ei ollut, tai että se on nimenomaan tämä cover. Miksi mä en ikinä osaa oikeita nappuloita? Mä pelaat liian vähän. Tosin tässä edelleen nappulat on mun mielestä vähän kummalliset. Kyllä mä otetaan guests. Kyllä mä sanoisin kans. Mutta se oli kuitenkin siellä, se oli siellä paikalla, mutta nyt on nämä samat, jotka on kaikki katsottu. No se toinen tyyppi sitten. Terppa. Good day, Mr. Manchios. I am Constable Oswald's partner in this investigation. Be quick and gentle. Some of your colleagues are untrained bores. Although I don't mind meeting young officers, the new blood here.
If you cooperate in finding Fabio's murderer, there will be no need to meet with the boars again. That voice. Werner's friend? You're the policeman. What a disappointment. Only an undercover agent can scour a ditch full of deviants. I am a consulting detective, although I'm capable of replacing the entire department through my consultations. Sharp-tongued, I like it. May I presume this tongue will get us out of this trouble? I would be so indebted and glad to repay you. Nothing's changed. I'm looking for the murderer. That's the only way to get us out of trouble. But it shouldn't take much time, correct? We're all busy after all. I need to examine you first. Sure. Seppäs kätöiset. Joo, se toinen. Hides his age. Eikö se ole stickler or cleanliness? Cleanliness. Vaikka se käyttää hiusväriä ja Niin, toisaalta meikkiä. se ei ollut pessyt kunnolla niitä kuin saippua. Niin. Sitten se ehkä antoi hides in his age. You are a little over the top with your use of makeup, Mr. Manchios. Is it so difficult for you to acknowledge your age? Well, Sherlock, that's easy for you to say to an old man when you look as though you are barely 15. But still, it shouldn't be an issue for someone of your status. For people of my age, it isn't an issue, no. But the younger ones can be so afraid of wrinkles and grey flecks. I have to adapt. Such a methodical man who cares for his body but misses the soap under his fingernails. Are you so impatient, or perhaps even impulsive? I wouldn't call myself that. Silly little details. If I missed it, it wasn't important. Or rather, it was less important than who or what I was focused on. Mr. Vogel told me a little about your parties, but I would like to know more directly from you. I'm all yours, Sherlock. You have me arrested and locked here with you alone. I'd like to know who you usually invite to your parties. Free minds who are able to leave reality for an evening, who can taste forbidden fruit without prejudice. There is nothing that quite spices up life like these parties, assuming one is old enough and has worked many years for the good of one's country. Oh, all true labourers, I see. Why did you invite Mr. Vogel as your special guest? He's a pretty fellow. He's capable of surprising the public. He has a talent for saying words that no one else would wish to either say or hear. I suppose I can't argue with that. He is a free addition to the eccentricity of the party, which is fine by me, as long as it enhances my party. What was Fabio like? His personality, his habits? Anything you can tell me? He was the brightest star of my parties. Young, magnetic, and full of energy. I don't even want to mention his beauty. Otherwise, I'll be sobbing. An expensive champion, I imagine. His performances were flawless. He deserved his payment. Do you think he was murdered because of money? Possibly. What about the other guests? Were they used to opening their wallets as well? I wouldn't restrict my guests from anything. I'm sure Fabio received a few coins from others for his services. Evidenssi, Kurtin, ei kun Meillä on ne se kirja. kuflinkit. Fabion kirja. On. No? Tää on vähän... Saattaisi olla
No voi kokeilla. That's not something I know much No about. ei ollut. Ei ollut. Tosta me ei saatu keneltäkään, että... Kyllä sitä. I read this letter from Fabio. It had no addressee, but it was found in Mr. Vogel's pocket. Werner? Strange. I didn't think the two of them corresponded. I'm sure there is some explanation. Would you care to read it? Call me superstitious, but I don't care to read a letter from a dead man. Ei ollut. No oli se jotain, mutta ei kuitenkaan. Do you recognize this book? Could Matista have borrowed it from your library? She didn't ask me. How ungrateful. The things described in the book were inspiration for the rituals you performed? Do you really believe that blood, symbols, and incantations can resurrect the dead? They are just eerie tales with a mix of occultism and voodoo. My rituals are a stage to show some of the forbidden pleasures. Ne cufflinkit. You bought an expensive pair of cufflinks for Fabio. Kalvosin Would it be the napit. price? Mm. Or were they a tip for an exclusive show? It was pure business. Fabio escorted me a few times. I was merely showing my gratitude. This pair cost a small fortune. You must be extremely grateful then. Tell me more. You've thrust a knife in an exposed nerve, Sherlock. Yes, he was my protege and my beacon also. With my experience and his beauty, we could have achieved anything. I had faith in him. I would have made him. Mitäs sitten? Nyt se ei tullut se arpijuttu, niistä ei tullut, niistä symboleista ei tullut mitään evidenssiä. Ei. Tekis mieli kysyä näistä, mutta... No kysy, eikä se... Smoking lounge vai... Mä en tiedä. No tässä on kysy Manchianilta. No, mutta me kysyttiin. Mä kysyn se toinen. Onko se... Ei tää joku pysy sen valitsettaankin. You'd better ask someone else. No siinä on joku fitnessin juttu. Olli soi se naapuri. Voi ei tuo kuulu. That's not something I know much about. You'd better ask someone else. En tiedä, onko täällä enää mitään, että... Do you have any idea who tipped off the police to raid your mansion, Mr. Manchios? Of course. It was you. I could even say you Sherlocked me in here. A good guess, but the wrong one. The fellow who did that was Mr. Pinchetti, your major domo. What? Santos? But how could he even know? If he's not the murderer himself. The ungrateful swine. He has dared to besmirch my reputation. Not a very eloquent choice of words. What should I call him then, since he's a snitch? Make him talk, Sherlock. I'm quite certain he knows more about the murder than he has told the police. No niin.
Yes, angry letter ja has feelings. Angry letter by Fabio and has feelings. Ei. Että murderer cleaned himself ja just tää. Ehkä sanoisin tämän. Mä epäilen, että toi Mankios on murhaaja. No. Pinchetti informed ja Pinchettis majordomo kokeiluja. Se on ollut jo. Niin. Se tuli sinne, mutta... En jotenkin niinku... No tämähän oli Hei. selvä tämä. Kysyttekö mä Matista tätä? Fabio letteriä. Niin. Sitä äsken sieltä kysyttiin. Ei kun sieltä naiselta. Sitä en muista. Pitääkö katsoa tallenteesta? Niin. No käy katsomaan. Pääsikö se jututtaa sitä vielä? Eikä sitä pääse enää. Pääseekö tätä jututtaa? So, the police found a letter from Fabio in your pocket. I cannot tell if it was truly in my pocket at all. Perhaps it was placed there later. Well, that is one hypothesis. If it were true, then how did it get there? No clue. But this night has been rather eccentric. Such a detail could have easily eluded me. Indeed. Do you recall reading it? I can't remember that either. But I tend to respect privacy. Reading others' personal notes is not one of my perversities. I have learned who told the police about the crime. It was Santos Pinchetti, Do I know him? the major domo of the manor. He cleans up after you. Well, then he does his job perfectly. All but invisible. I couldn't tell you the first thing about him. Okei, siellä ei... Se nakkaa sen pihalle, niin sit silloin... Tai toki se on uuden keskustelun aloittaa, mutta... Ai niin, totta ei nyt ole enää. Mitäs täällä on? Siinä on yksi kysyttävä asia vielä. No, mennään juttelemaan sen. Missä se Santos nyt sitten on? Se on... Santos on tuolla... Missä oot matkalla? Sinne arkiiveihin. Missä on arkisto? No, mä sitten osapuolella sit pystyy onko ohi vapaudella. Niin kuin täällä pystyy juttelemaan nyt.
Have you considered Mr. Santos Pinchetti as a suspect? The snitch? Have you seen him? I mean, my breath could knock him down. What's so special about him? As a major domo, he has keys that open all the rooms, including the one to the crime scene. Could have testified only to circumvent suspicion, don't you think? We need to question him. Right. I'll send our men to fetch him. Stay here. Pysy siinä. Paikka. Aika They brought nopsaa. you in, Mr. Holmes. Kyllä. Here's the key to interrogation room number 7. Mr. Pinchetti didn't even resist, our men said. Thank you. Kukaan ne tälleen kysyy, että miksi sä oot poliisin vaatteissa? 7. Kolmonen. 4. 5. Terppa. Mr. Pinchetti, a pleasure to meet you. I'm Sherlock Holmes. I'm helping Constable... Pleasure to meet I've you. already told him everything I know. I'm only a witness, sir. Everything's Ei toi fine. nyt ihan And semmonen Ei niin. tyyppi you oo. forgot to mention that you hold the keys to the room where Fabio was found. I need only to find if the crime was intentional. But I need to return to my duties. I doubt the house will fall without you, Mr. Pinchetti. Just be still for a few seconds. Fabiolle annettiin kalliita lahjoja, mutta Tälle majordomolle ei. Oho. Ootko sitä mieltä, että se on pihi? Vai ootko sitä ei. mieltä, Sillä että se on... difficulty. Financial difficulties. You are the major domo of a rich mansion, and you seem barely able to afford decent clothing. You hide under heavy makeup a skin disease that might be treated with more onerous but less harmful means. Do you have money troubles? I do not have a lot of means. The pay is below what you might expect. But you could easily change your job if your employer does not meet your elementary needs. One can change his employer, that is true. And the blood on your shoe, where does that come from? What? I don't Oh actually shit. know. Perhaps from a guest. No blood. Oh shit. Did you know Fabio? Not personally. He was a frequent guest, and cleaning the mess after his performances was tedious. Mr. Manchios always had a role for him, and mainly the leading one. The parties were always Fabio-centric. And Batista? Was she as popular as her partner? Don't tell her I said this, but I do not think so. Mr. Manchios hired her only because Fabio refused to work without her. Mr. Manchios used to see her as a worker. She was tasked with entertaining the guests, unlike Fabio, who could pick and choose. Tää ei olekaan. Tää varmaan punainen näyttää, että nää on. Että ne on ristiriidassa. En ole tässä kohtaa vielä sanoa, että kumpi noista. No näet voi vaihella. Tää on taas nää samat. Oh. Väheni sitä joku pois, mutta... Ne on vielä tulossa. Tämähän ei vielä ratkennut täältä. Ei. Please let me out. No, sorry.
Mitäs sitten? Ups. Se on väärät tehty. Niin on. Voisi käy uudestaan juttelemaan Sillä poliisipäälliköllä. Niin. Niin mä mietin kanssa. Onneksi on tässä naapurissa. Continue our investigation while I look for the papers. Ei. With his confiscated. Olisiko siellä ollut jotain pelonkinksejä? Paus. No onpas. No niin, ja tässä lukee, että I recognize the key from the altar room among these. siinäkö kaikki? Sitten tuli joku kilahdus kuitenkin, että onko se... Mr. Manchios says that you begged him to be included in the heritage. Isn't that a little extreme, even for a major domo? He's not only my employer, he's my uncle. And I'm his next of kin. The only one. Mr. Manchios flatly refuses to pay a family member. All I have to do is repay his so-called love. Cleaning up the filth after perverts and decadents. He's imprisoned me. The best I can hope for is a new broom. That's why I wanted to have my part of the inheritance. Is it that bad? You have a roof above your head, a salary, and the status of a major domo. For God's sake. I'm forced to dye and stitch my threadbare clothes, and the holes in my shoes are painful. I'm ashamed every time a guest looks at me closely. Why do you think your uncle treats you this way? My mother, my uncle's sister, had me illegitimately. She died, and I was given the surname of one of the maids. But you are entitled to some of the money that belongs to your family. He thinks not. I was not responsible for my mother's death. I work hard, and he pays me nothing. I feed on the leftovers. While he wastes our estate's property on decadent parties, he paid Fabio handsomely and showered him with expensive gifts for their disgusting relationship. Jaha. Siellä olisi motiivi nyt sitten. Ois. Kysytäänkö tästä tuolta? Kato se mind-palasen. There is undeniable evidence that you were the original recipient of this letter. What are you talking about? Is it addressed to me? Your protege wanted a fresh start, it seems. This is sufficient to charge you. Me? Hurt my star? Are you insane that you would accuse me of such a thing? He did not consider himself
as yours. Since you deny everything, let's move on. Do you have any idea as to how the letter could have ended up in Mr. Vogel's pocket? You were the detective. Perhaps he took it from Fabio. Werner was a little high. I've read the letter about your will. A harsh method of ridiculing Santos. I doubt he will use mustache wax when he wears no mustache to begin with. Where did you get it? Is the slug here? Tell him I shouldn't have to provide for him. He's a grown man who shouldn't sit on his uncle's neck. He conceives himself as my only heir. And who is he to you? He's a leech on my aging body. Ärsyttää, kun tää on niinku tämmönen, Problems to my tää ei life oo since the tarkka death tää of his kuva. mother. I failed Tää on to tosi see why you usein made him your major domo. He needed to know his place. So noissa lähikuvissa. Ihme ramppausta. I have reason to believe that the intended recipient of the incriminating letter may have been Kurt Manchios. Well, that makes sense. Too bad I can't remember how I came to possess it. Though I did spend quite some time with Mr. Manchios during the party. Unfortunately, even with an answer, that may still not be enough to clear you with the police. But fear not, I will persevere. Perse. Your attempt to put things straight will make up for You being on a bender? touche. Vielä pitää jutella jollekin tästä. En pysty sanomaan kyllä, että kumpi. En. Ai saatana. Jaha. Mä en päässä vielä jotain. Onko se conclusion nyt siellä, mikä siellä on? Reveal. Syydetäänkö me? Vai kyselläänkö vielä? Mä en ole kyllä yhtään varma. Mitä me tekin? No, jos siellä on jotain. Kun täällä on vielä toi, että tästä voisi kysellä. No? Tästä. Mä en oikein tiedä, keneltä tästä voisi enää kysellä, kun... Kysellä kaikki vaihtoehdot. On tässä nainen? Mä ajattelin, että se nainen. Accuse. Älä syytä. Ei syytä. Thank you for your cooperation, Mr. Pinchetti. We'll continue later. No, voin tässä välistä sanoa, että sehän on lähtenyt vaan pois siitä aina. Niin. Ihan reilua sanoa tolleen välissä. Oo. Ei tulin kiittämään. Could Fabio have written this letter to Kurt Manchios? Oh. That could be. I never thought Mr. Manchios could make Fabio that angry, though. What do you mean? Well, Fabio wanted to disassociate from Mr. Manchios. Clients who are in love are both a blessing and a No nyt siellä on motiivi Fabio tappaassa. was here tonight. money. In our line of work, we can't afford to turn Mä luulen, että se ei ole se servantti, joka sen on. Was Tai se Fabio afraid of Mr. veljen Manchios? poika, siskon poika. The old toad wouldn't dare to do more than sweet talk and touching. Talk can be forgotten, and touching washed away. Siellä on vielä! Mä en palaseen.
se voi tälle kertoa, että se halusi eroa I sinusta. can't wrap my head around such a tragedy at my party. The air here is rather refreshing. I'd even recommend that some of my friends visit. Sä oot se accused täällä varmaan. Vaan pelkästään. Thank you for your cooperation, Mr. Pinchetti. Keneltä tästä voi muka vielä kysellä? Jääkö sulla niin sanottu valittuna tuossa? Kysy siltä itse I know I can handle the news. Roistolta. Sitä sä et vielä kysynyt. Täältä, Niin. tolta. Kysyin. Sillä mä menin I ekana. can't wrap my head around Eikö niin such a olikin tragedy tämmönen? at my... No niin, siellä oli tekemättä toi. Jos nyt pystyy juttelemaan. party. I can't wrap my head around such a tragedy at my party. Mutta tuolla Mindfalla se pilkuttaa silti. Onko se pitää valita se? Ani tää. Ehkä. Kun en tästä saa, että... Niin täällä nyt on vaihtoehtona tää, että... Crime of Passion. Ei. Kyllä se varmaan Crime of Passion olisi. Ja sä oot sitä mieltä, että se on tää. Kyllä mä oon sitä mieltä, että se on se. The Crime of Passion. Mä oon kyllä vähän samaa mieltä. Joo, mä en usko, että se on toi toinen, koska se, sillä on selkeästi feelingsit sitä kohtaan. Accuse. The murder of Fabio did not have a ritual purpose, Mr. Manchios. It was staged by a man who wished to distract the investigation. That might be true. That poor girl Matista wouldn't dare to kill the only man who cared for her. So, Santos. Mr. Pinchetti snatched at the chance to solve his problems. Ungrateful little scum. Will he be executed? But what for? He informed the police as to the crime, that was all. He couldn't stage the ritual, but he found the body, I believe. I can't believe it. Why did Werner do it? Mr. Vogel. He had no reason, and he won't be a scapegoat as you plan. You put Fabio's letter in his pocket when he was intoxicated, didn't you? You can't be serious. Love wasn't mutual. You're at the twilight of your life. You have no partner, you have no children. You had feelings, however, for one man. That was Fabio. You loved him. That is, you wished to own him with money and gifts. But he was also a free mind, was he not? He turned his back on you. Quite unjust. Love, so cruel and painful. And Fabio, with his words and deeds, made you feel the more wretched. So you killed him. You must surely perceive that my sensitive nature wouldn't allow me to hurt anyone. Mitäs sen sormen fingernailsin alla oli? Saippua. Saippua. No, ne varmaan molemmat kysytään kuitenkin. We can very often deduce someone's life by their shoes or their fingernails. You are a meticulous person, but this murder was fairly traumatic and filthy. After you stabbed Fabio, you were covered in blood. You panicked and neglected to rinse the soap from under your fingernails. The devil is in the details, Mr. Manchios. Nonsense. I missed it simply because of the busy schedule of the party. Of course, a staged murder was certainly not planned. You staged the murder as a satanic ritual. It was easy for you since you were the one who wrote the scenarios for the parties. It was your way of avoiding suspicion. A respectable man in his 60s, Early 60s. who hosts the cream of Cordona's society, cannot possibly be a murderer. But the guests who behave like animals in his mansion, of course, one of them could have killed Fabio. I did oversee a few of the rituals, but I did not stage Fabio's death. Fabio played with your feelings. That was painful to realize. You spent so much time and effort to be with Fabio, but he didn't respond.
in the way that you would have liked. You wanted to be loved, but Fabio shattered your dreams. In the smoking lounge, he teased and mocked you. He wanted you to suffer by offering himself to others. The deception was unbearable. You were passionate, and so you struck him. Niin kuin se sai vielä valita, että kenen kanssa puuhasta. So you staged the ritual. With such a story, you might be sentenced to a few years. It might clean your conscience, and soon the case will be forgotten. No. This is my decision. I'll talk to Constable Oswald to see what I can do. Nyt en kyllä tiedä, että tehtiinkö me oikea ratkaisu, mutta... Mä oon kyllä sitä, jos ei... Ei, tää on sama. Kun se vaan tuolla vilkkuilee. Kyllä. Ai sinnekin olisi päässyt. Tässä etit. There's no fool like an old fool. Kurt Manchios did it. A young boy played with the heart of an old man. The latter couldn't handle it. The evidence I obtained clearly shows that the quarrel was not intended to end badly. It was an accident. Showing pity towards your own kind, Holmes. Whatever. All I'm saying is that prison won't take much away from an old and crushed man. Fine. A big name like that will still give me a promotion. As for my part, not everything was in place. Perhaps some documents were transferred somewhere else, but I couldn't find a trace of them. Then I remembered. The discarded document drawers where we put the lost papers or the badly labelled ones. Including the crime scene report of Violet Holmes's case. Everything I've found is on the desk here. Take it. Your persistence has saved me. Yeah, well, we had a deal after all. Your friend is free then. You can leave. Good luck, Constable. Osaan case complete. Ei. Pitäisikö ne lukea vielä ne paperit? Oman keissin, Motorlavin paperit. Kun se on kerta olla tässä huoneessa, niin... Mä olen sitten siinä. Hypoksia. Eikö se toi... Eikö se on hypotermia on toi... Vilustuminen. Tai siis jäät kylmentyy. Niin. Mitä on hypoksia? Tiedä. Läkkö vaan siihen. En tiedä. Siis sen kurkku on katkaistu. Mikä? Mä pitäisi katsoa, mikä tuo hypoksia on. Tai siis avattu, ei sitä ole katkaistu, mutta... Hypeti hyp. Murhattu säiti. No siis todennäköisesti on. The garden. There's a garden behind our manor. How could I forget? That's where it all happened, where it all went wrong. Sherry, it looks like you've almost found what you wanted. Käydäänkö katsomassa vielä sen vai jatketaanko ensi kerralla? Ehkä voisi jatkaa ensi kerralla, koska sit siinä on... Mene sinne pihalle valmiiksi kuitenkin, niin sit me ehkä paremmin muistuttaa, että... Suffocated, siis se on niin tukehtunut, mutta... Eikö tuollahan oli, että my mother's word. En tiedä.
Nämä on varmaan testattu jo kaikki läpi. On. Saanko me juosta? Jos haluat käyttää aikaa. Haluan. Ota ne kuvajutut siihen sit juoksuajaksi päälle, niin... Oh, you did it, Sherlock! The case is closed and all rewards belong to the winner. Bravo! It is merely the triumph of the truth. Is it? No compromises? No lies? You're happy with your decisions? No? En tiedä. It was the best decision I could obtain. The truth must be told in the way it is most acceptable. You're making progress, Sherlock. I was right to believe. Mä koko ajan niinku vinkkaan, että me ei ole saatu tätä oikein. Oh, not that you must. Yes, I did. Forgive my intrusion in such a personal matter. I simply worry I'm failing to be of much help to you. Actually, you were. For some reason, all the archives on the case had disappeared. This was a rare opportunity to obtain the impossible. Outrageous. Perhaps someone found the truth unpleasant. Society usually rejects those who speak with too much honesty, doesn't it? A comfortable lie is often preferred to an uncomfortable truth. Still, I believe that the latter should prevail, and I cannot remain silent. That's quixotism at its best. Your mere truth Quixotism. cannot defeat institutions, systems, and power. Etiquette, religion, marriage, they're all lies told to preserve connections, love, and sanity. And it's all corruptible. Lies destroy human dignity. How could you make a free decision without any knowledge of the truth? Are we really free to decide anything in this world, Sherlock? En tiedä kyllä nyt yhtään. I'm not entirely free, mä sanoisin. Mä sanon I am free, mutta en tällä. Take your point. There are some limits on us all, some compromises we must make. Despite my best efforts, we cannot remain entirely objective. I didn't want to sadden you, Sherlock, only to make you think beyond your boundaries. You're a walking contradiction, Sherlock. You refuse to lie to others, but constantly lie to yourself. How long until the train comes off the track? I cannot look away, but perhaps I should take a few steps back. You're an accident waiting to happen, dear. Until then, I shall bid you adieu. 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 Vaista ne Jop, kuvat. jop, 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 jop. Vaikka en tiedä, onko ne tällä... vaatteet. Tää olisi hyvä. Siellä me... Nyt mulla on väärä vaate. Mä en tiedä, missä sit on ton pornopuvun päällä. Mikä? Perversipuku. Puku. Se olisi ollut treasure. No joo. B-nappulla on aina beruutus. Sen voi yrittää muistaa. Toi saattaisi olla täällä. Tai tää. Tätä mä yritin etsiä yksi päivä, mutta... Mä luulen, että tää löytyy Secret niinku... Sea View. Mut se on sieltä niinku... Se on jostain rannalta. Tän sä kävit. Toi käytiin. Tätä me yritettiin etsiä, mutta se oli se... Mä en usko, että tää on siinä matkalla. Ei tääkään varmaan. Ton löytää tuolla Zeppelinillä. Aika hyvä, jos valokuvassa on Zeppelin ollut. Se on siellä edelleen se Zeppelin. On. Se ei ole voinut lähteä Mä luulen, pois. että tää saattaa olla semmonen, mikä... Crumbling column. Älä kysy sitä mitään. Tää on 3. tämmönen tehtävä. Fortune teller kirja. Kato sitä paikkaan ensin vähän, että siellä on piste siellä pöydässä.
never seen Giorgio so angry. Mä sanon tästä ideaa, mistä se on Fortune Telleri. Tarot cards, very popular among street performers. Let's hope no one's been hit by this smooth mineral. Smooth mineral. Mitä sä näit tän? The name of the original performer has Minkä? been replaced with Dilwyn. Se on lisää kortteja siellä maassa, mutta koska ne... Ei. Hattu. Someone has over-egged the pudding with these spangles. Varmaan ne 2 aikaisempaakin voinut hoksata silleen paremmin, jos olisi katsonut vähän ympärillä. Never seen Giorgio so angry. I hope the kid's safe. No niin. Niin tää on tää sama. No. Flyer olisi varmaan ollut. Fortune Kitter. Ei. Ei. Se olisi ollut se Fortune Teller. Eikö mikä se oli se, mistä... I thought he'd kill the boy. Ei. Toi ei mun mielestä ollut. Flyer. You know what? Put on the magic cap. I have a feeling it will help. It's not actually magic, John. Well, not to you perhaps, but to a boy, any magician's hat is special. Ei, jos et voi kysästä niiltä Street Magic siitä. Ei siinä ole kyselytehtävää yhtään. Toi pitää kokeilla. Mut miten me löydetään tähän takaisin, jos me tullaan? Se tehtävä. Sehän tulee merkki kuitenkin tuohon. Totta. Juokse poika juokse. Mut me juostaan nyt kotiin. Mun mielestä joo. Itse asiassa olisi pitänyt mennä tonne. Tuossa on tommonen... Toihan silta. On tää ainakin ollut. Ei oo portahia. Tälläkään ei oo portahia. Onks tää nyt se kartano, missä me äsken oltiin? En tiedä. Eiks tää oo? On. Se äskeinen kartano, missä oli ne... Se oli 2 puolta päässä sisään. Ei kyllä se varmaan oli toi, kun me kierrettiin sitä. Niin. Kierrettiin sitä pitkän matkaa. Oliko tää se, missä oli se yksi joku ja sitten oli silleen, no tää oli tossa niinku ihan kodin vieressä. En mä tiedä, mistä puhut. Se joku semmonen pikkunen siis se laatikko. Still don't know what you are talking about. No semmonen tämmönen laatikko, mitä Niin, me mutta tästäkin mikä nyt oli etsitään, missä? niin eikö se ollut tossa puistossa? Ja sit mä otin, että ai se oli taas kodin vieressä. Noniin, olisiko tää hyvä paikka lopettaa? Tästä voisi jatkaa ensi kerralla sitten, milloin liian onkaan ensi kerralla. Kuitti vaan. Options. Heippa. Kiitos.